Moro moro! Mitäs sanoisit täysin puhkeamattomista pyörärenkaista? Kyseessä ei ole mikään hyvä pistosuojaus, vaan oikeasti puhkeamaton rengas. Tänään nähdään sekin ihme. Mennään heti asiaan. Tässä se nyt on. Korealaisen Tannuksen valmistama umpikumirengas, näin niin kuin kansankielellä sanottuna. Jotain nanopolumeeriähän tämä on. Heidän mukaansa aika muovinen, suoraan sanoen. Lähempänä muovia ehkä kuin kumia. Pitkän tuotekehityksen tulos. Lähdetty kehittää jo joskus 80-luvulla tätä materiaalia. Välimuotona tullut kaikennäköisiä lenkkikenkien vaimennuskerroksia ja muita. Ja pyörärenkaaksi tämä päätyi 2010 ensimmäisen kerran. Ja tämä Aether 1.1, joka tässä nyt on materiaalina tässä uudessa renkaassa, niin alkaa olla jo aika lähellä ilmatäytteisen renkaan ominaisuuksia. Mulla on tässä 28 milliä leveä rengas, jota mä ajattelin laittaa tuohon Syklon vaihtokiekoille. Sen lisäksi näitä saa 23, 32 ja 40 millisenä tätä 28 tuumasta ja sitten vielä 26 tuumaselle kiekolle löytyy 44 millistä rengasta. Sitten oli vielä jotain taittopyörärenkaita ja tämmöisiä erikoisrenkaita. Näissä yleisemmissä leveyksissä löytyy peräti 12 eri värivaihtoehtoa. Ja sitten mustasta renkaasta löytyy myös 3 eri kovuutta. Nämä värilliset renkaat on kaikki aina samaa. Näitä renkaita ei saa vielä Suomesta. Mä tilasin nämä suoraan sieltä Tannuksen Euroopan pääkonttorilta Englannista. Mutta Englannissa on kyllä ainakin Nip Nip-niminen verkkokauppa, joka myy näitä ja toimittaa kyllä Suomeenkin. Jos sitten mennään tämän ratkaisun plussia ja miinuksiin, niin onhan se nyt ehdoton ja iso plussa se, että rengas ei mene koskaan rikki lenkille. Eli siitä täydet pisteet. Ja muita hyviä puolia, niin kulutuskestävyyttä luvataan noin 12 000 kilometriä, eli varsin hyvin. Sitten tämä on, varmaan kun tämä on näin liukaskin, niin on hyvä puhtana pitää ja muuta, että tämä pysyy näyttävänä. Tietysti tämä värivalikoimakin jo tuo plussaa, että tosiaan saa hyvän näköisen pyörän näillä. Sitten jos mennään miinuksiin, niin painava 380 grammaa kappale on tämä 28 millinen. Eli selvästi painavampi kuin vastaava avorengas sisäkumeineen, mutta tietysti taas kun ajatellaan, että sä voit sitten jättää pumput ja paikkuuvehkeet tai mitä sulla onkaan vararengasta mukana, niin pois, kun sä lähdet tällä reissuun, että ei se siitä painosta ei sinänsä tule mikään dealbreakeri tässä hommassa. Toinen miinus tässä on sitten, että sitä rullaavuutta ei ole vieläkään saatu ihan samanlaiseksi kuin parhaissa maantierenkaassa, että noin 2% on tällä tehohävikki verrattuna ykkösluokan maantierenkaisiin. Yksi miinuspuoli on tietysti kertakäyttöisyys. Tätä rengasta ei käytännössä voi ottaa pois vantielta ehjänä. Ohjeessa on mainittu, että näin voisi tehdä, mutta kumminkin sanotaan siinä samalla, että jos on kallis vanne, niin ehkä kannattaa kuitenkin katkaista se ja repiä pois. Eli Suomen olosuhteessa tarkoittaa sitä, että käytännössä täytyy olla vaihtokiekot, että voi talveksi heittää toiset kummit alle. Nämä on kumminkin kesäkelin renkaat. Ja no tietysti jos ajaa kaudessa sen 12 000 niillä, niin ehkä se sitten on järkevä homma yksilläkin kiekoilla. Hinnasta voidaan tietysti olla montaa mieltä, että onko kallis vai edullinen. Nämä 28 milliset maksaa 55 puntaa kappale, että ne hinnat on siinä 5-60 punnan välissä, eli onhan tämä nyt tuplahintainen tavalliseen maantierenkaaseen verrattuna, mutta taas jos ne ominaisuudet ja kulutuskestävyydet on mitä luvataan, niin ei se nyt välttämättä se hintakaan tässä mikään suuri ongelma ole. Sitten kun katsotaan tätä teknistä ratkaisua, miten nämä asennetaan, niin tällä renkaan sisäpinnassa on tämmöisiä reikiä, johon tullaan asentamaan tämmöiset muovitapit. Ja nämä muovitapit pitäisi sitten lukkiutua sinne vanteen sisäpintaan sen samaan uraan, mikä avorenkaan reunavaijerit tulee. Tämä on tässä ehkä se arveluttavin osa tätä koko hommaa, se, että pysyykö nämä nyt sitten varmasti vanteella. Vielä kun mennään tämän ratkaisun plussiin ja miinuksiin, niin multa tulee kyllä iso miinus tuosta asennettavuudesta. Mä nimittäin asensin jo yhden renkaan tuohon kiekolle ja oli kyllä semmoinen homma, että en tiedä olisinko ruvennut, jos olisin tiennyt minkälainen homma se on. Ensinnäkin se otti aikaa 2 tuntia pitkästi ja vaati kyllä pinnaa ja käsivoimia niin paljon, että oli likellä, että ei jäänyt asentamatta. Sikäli en ihmettele yhtään, että valmistaja kehottaa, että nämä asennutettaisiin tuolla valtuutetussa liikkeessä, josta lähin taitaa löytyä sieltä Englannista. Ja siellä samassa ohjeessa sanottiin, että naisihmiset tai ikäihmiset niin ei välttämättä pysty näitä asentamaan ollenkaan.
En tiedä kumpaa mä sitten on likempänä, mutta tosiaan niin läheltä liippas. Seuraavaksi varmaan asennetaan sitten toi toinen rengas, katsotaan kuinka se tapahtuu ja lähdetään sitten vielä koelenkille. Noiden renkaiden mukana tuli tämmöinen asennustyökalu ja sitten eri mittaisia näitä muoviklipsejä, joilla se rengas sitten tuossa vanteella istuu. Se, että mitä näistä nyt pitäisi sitten käyttää, niin se tarvitsee oikeastaan mitata. Ja se mitta, mikä tässä hommassa määrää, niin on tämä vanteen leveys täältä sisäpinnalta. Ja se yleensä se nimellinen leveys on kerrottu täällä jossain näistä tarroista. Tässä Mavicissa on samassa kohtaa, missä lukee, että Made in Romania, niin tässä lukee, että 622 kertaa 15 C, eli tämä on 15 milliä nimellinen sisämitta tällä vanteella. Ja jos vielä katsotaan sitten, mitä se näyttää tuosta, tämä on niin kuin 14,8 on tarkka, eli tämä ei ole ihan sitä 15 milliä. Ja noiden tappien ohjeellinen pituus on 3,5 milliä päälle tuon vanteen sisämita. Ja mulla on tässä nyt 3 pituutta 17,5 milliä, 18,5 ja 19,5 milliä. Ja sitä lähimmäksi osuu sitten tämä 18,5 millinen tappi ja sillä me nyt sitten edetään. Kun se ensimmäisen renkaan asennus oli tosiaan niin aika vaikeaa, niin mä tässä laitoin kokeeksi tuohon yhden keltaisen tapin tähän vanteeseen, niin näkee, että se on varsin ahdas toi vanne. Että jos siihen pitäisi vielä tuon renkaan rakennetta mahtua tuohon mukaan, niin ei ihme, että se käy ahtaaksi. Eli me tehdään nyt sillä, että me poistetaan vannen nauha, jotta me saadaan vähän tilaa enemmän sille renkaalle. Ja ensimmäinen asia, mitä me tälle renkaalle tehdään, niin istutetaan noihin reikiin sitten nämä tapit. Nämä pitää painaa tällä työkalun päällä tonne renkaan sisään sitten. No niin, nyt me saatiin nämä tapit tänne reikiinsä ja alkaa se eniten voimaa vaativa osuus, eli tämän renkaan venyttäminen tuohon vanteen ympärille. Se onnistuu parhaiten, kun ensin pistää muutaman nipsan kokonaan kiinni ja venyttää sitten vasta loput. Ei pääsetä kyllä enää pois. Kyllä pisti hanttiin vähintäänkin yhtä lujaa kuin se ensimmäinenkin. Että en tiedä, onko heikko vai lahjaton, mutta vaikeita on. Ruvetaan painamaan noita tappeja kiinni, mutta täytyy kyllä vähentää vaatetta. Sen verran tulee hiki tässä. Ja sitten kun tätä ruvetaan käyttämään, tätä työkalua painaa noita tappeja, niin suosittelen myös hanskoja, että muuten se ottaa kämmenpohjaa vähän turhan koville. Tuossa kohtaa on ne, mitä me laitettiin alkuun, niin nyt lähdetään sitten vaan jatkaa samaa rataa tästä eteenpäin. Noin kun saa sen pamahtaa, niin se tietää, että se menee hyvin sinne koloon. Täältä voi välillä täältä renkaan toiselta puolelta katsoa, että ei ne tapinpäät näy täältäkään, että se on varmasti mennyt oikein siihen uraan. Katsotaan se sitten vielä ihan uudestaan koko rengas, joka on saatu tää suunnilleen hahmolle. Semmonen homma. Meni siihen melkein tunti näköjään nytkin vaan, vaikka toinen jo laatuaan oli. Että tällä kertaa oli pahin rasti toi renkaan venyttäminen tuohon vanteen ympärille. Tää tappien painelu meni nyt huomattavasti helpommin kuin ekalla renkailla. Ja se on kyllä ihan täysin sen vannennauhan poiston ansio, eli se kannattaa ehdottomasti tehdä. Muuten niin tämä rupeaa olemaan tässä. Kertauksena tästä asennuksesta varmistaa, että sulla on oikein mittaiset tapit, noin 3,5 milliä pitemmät kuin vanteen sisämitta. Painele ne tapit tuohon renkaaseen valmiiksi, venytät sen tähän vanteelle ja sen jälkeen painat jokaisen tapin kiinni ja vielä kerran varmistat, että ne molemmin puolin ne tapin päät on piilossa, eli siellä urassa. Mutta hei, nyt sitten kokeile.
No niin, tässä oli jo 5 kilsaa tultu näillä renkailla ja sikäli hyvät olosuhteet tässä testata, kun tämmöisellä kelillähän sitä justiin tämmöistä rengasta tarttis, mikä ei mene puhki, kun on vielä toi sepeli tossa väylällä. Ensituntumaksi sanoisin, että kovin tuntuu kovilta. Tulee lävitte kaikki epätasaisuudet. Ainakin tämmöisissä lämpötiloissa, en tiedä sitten pehmiä eikä kun lämpöisemmällä kelillä ajaa, mutta nyt kun on tuossa nollan pinnassa muutama plussa-aste, niin nämä on kyllä ihan niinku kivikovilla ilmatäytteisillä ajais, että kovasti tärskyttää. Muuten ajettavuus tuntuu ihan normaalilta, ei huomaa mitään eroa. Ei muljua alla eikä sitä vierimishommaakaan tässä huomaa. Tietysti en mä tällä syklolla nyt on viimeksi ajanut muuta kuin nappularenkaalla, että se vertailtavuus on vähän huono tässä tietysti. Sen verran sula maantie tässä, että kokeillaan vähän hiekkatielläkin. Kyllä sen tässä hiekkatielläkin huomaa, että se niinku normaalia kovempi on se rengas, että tääkin vaikka tää on tietysti vielä vähän pehmonen kevään takia, niin kyllä nuo kivet niinku läpi tulee. Se varmaan olikin, mitä näistä nyt tällä kertaa pikaisesti saa irki analyysiä, että muuten ihan normirenkaan tuntuneet, mutta tosiaan vähän kovan oloset ajaa. Ehkä se lämpötila sitten kesemmällä niin tuo vähän siihen pehmeyttä. Täytyy paremmin raportoida, joka vähän saa näihin kilometriä alle. Mutta ehkä se puhkeamattomuus on sen verran iso plussa, että sitä voi sitten vaikka vähän painon ja rullaavuuden ja vaikka sen tärinänkin suhteen sitten antaa periksi. Kiitos kun kattelit, katsotaan taas mitä keksitään ensi kerralla. Morjes morjes! Onhan se tietysti ihan hyvän näköinen tuommoisella renkaalla, että näyttävyyttä niillä kyllä saa, ei sitä voi kieltää.